Tervetuloa SS Innsmouthin drinkkituokioon. Mä oon laivan baarimikko Adrian ja tänään me valmistellaan klassinen drinkki pienellä twistillä, eli Gin Misk Tonic. Aloitetaanpa sitten ginillä. Tää gini tulee Kingsportin tislaamolta ja SS Innsmouthin väylä kulkeekin Kingsportin kautta Arkhamiin. Sitten tietenkin tonic-vesi. Jos mietin miksei tässä ole jäitä, niin mä haluan muistuttaa, että me aletaan 1920-luvulla. Millä mä sellaisia tekisin? Sen jälkeen tuodaan vähän kirpakkaa makua limesiivulla. Tää onkin ainoa tuore asia laivalla. Viimeisimpänä, mutta ei vähäisimpänä, tuodaan paikallista vivahdetta lonkerolla. Tässä on SS Innsmouthin drinkkituokio. Toivottavasti opitte jotain. Nähdäänpä sitten, kun ostatte lipun matkalle Arkhamiin.